Päiväämälässä. Pelaan Minecraftia, koska miksi ei. Tavallinen survival, koska miksi ei. Ja pistetään pelaamaan, koska miksi ei. Joo. Uusi maailma, pistetään sen nimeksi vaikka. Ei vain enää kirjoittaa. Peruna unohtuu siitä. No, ydinpommi, ei, se on vähän liian jäistä. Oota, mikäs keksis vaikka. Joo, no. Täydellistä. Dodi. Aha. Dodi. Mä oon yhden blogin sisällä. Aha. Lagi, bugi. Älä jaksa, eikä se edes alkanut sitä loppuun. Nonni. Lammas heti ekana. Kiitos lammas, kun olet olemassa. Katso minun silmiin. Ei, mihin se menee? Lammas, tarvitsen villasi. Sinun villasi tulee hyvään käyttöön. Tuolla. Doddi. Anteeksi, sillä nyt seuraava. Tää oli aika onnenpäivä, kuoli heti. Näin. Miten tää on mahdollista? Doddi. Hyvä, kun tulee kaikki jutut heti eteen. Lammas tuli siinä heti. Tarviin just tätä sängyn, niin heti tulee lammas. Kiitos lampaat, kun olette olemassa ja tuotte minulle villaa. Kiitos. Ja sitten hakkaamaan puita. Sulta meni koko verhe, mä oon pahoillani, mutta lähetä kuitti. Jep. Minecraftissa hakataan puita. Tämä on Sampan peliputki, ei kun Sampsaan. Anteeksi, unohdan oman channelini nimen. Sopiks mä huudan vaan tän koko episodin? Juostaan. Vapauden juoksu. Otetaan vielä vähän puita. Box. Box. Näin jätti. Lampaita lisää, mä teitä enää tarviimme pois. Jotta täyttänyt tehtävänne. Vois tehdä nyt katsoa jo sitä talon paikkaa, koska... Joo. Dodi. Ei. Mä oon niin amatööri. Mä jätin Facebookin auki. Ai. Nyt tähän tulee hirveästi dislikeja. Ei. Mun elämä on ohi. Ei. Hukutan itteni. Olen vapaa. Mä oikeesti osu suhun. Mä osun. Siisti. Taisin jopa pikkasen. Anteeksi. Vois tehdä tähän, kun tässä on sand biome ja tavallinen biome tossa, niin vois tehdä tähän, olis kummatkin lähellä. Kaktus. Mä taidan lähteä tänne päin juoksentelemaan. Tai vois lähteä tänne, vois tulla vaikka pyramidi tai mitä ne ihmeen jutut on. Vois tulla semmonen vaikka itse, kuka tietää. Siellä on joku lehmäparti. Lehmää! Mä en osunut. Ei saa tulla sisään. Ei saa.
vanhemmat. Oh. Vanhemmat. Aina tiellä joka paikassa. Yksinäinen lammas. Katselee merelle, miettii menneitä. Nyt se otti hatkat. Tervetuloa. Mä oon niin tylsistynyt. Pitää keksiä jotain hauskaa. Jotain hauskaa. Jotain hauskaa. Jotain hauskaa. Mä tiedän. Teitellni kolon. Jos sä keksit. Minecraftissa on alku niin tympäyttävää. Mä tunnen itteni niin tarvettomaksi. Tää on niin hirveet. Kato 64. Niin ylpeä itsestäni. Doi. Tehdään tämmönen. Doi. Critical hit. Ei sitten. Boksi. No, eiköhän lähteä vähän alamaailmaan, koska... Oho, sieni. Miten menee? Miten tosta tulee valoa? Oh well. Mun pitäisikö hakata tätä? Taas Facebook. Mani-amatööri. No, eiköhän toi tarpeeksi sitten. Seikkailuja päin. Varmaan kuolen heti ekaa. Hei. Lupa 8 minuuttia aikaa. No okei, ei mulla kyllä sitäkään. Päivää zombi. Miten menee? No se ei mennyt niin kuin mä ajattelin. Mene pois. Pysy omalla puolellasi. Tää on mun strategia. Tän nimi on Kukkulan kunkku. Tätä voisi tehdä vaikka koko päivä. Oho ja. Pysy kauempana. Please. Älä tee mulle pahaa. Okei, no tähän loppuu eka episodi. Mä en enää jaksa. No. Tähän loppuu eka episodi. Hyvästi. Subatkaa, kommenttakaa. Sun muuta liketkää ja blablabla. Kaikkea tollasta. Mä lähden nukkumaan, koska kello on vaikka mitä. Se on oikeesti kuolla ihan tässä Minecraftista. Jep. No, hyvästi. Ups, mä olisin pistää kokonaan koko jutun pois päältä, joten no, hehehe. No, moro.